Niin, varsinavetta 10 metriä leviä, loisteputki valaisimet, vuosimallia 1981. Ja erittäin hankala oli jo vaihtaa putkea, että muovit oli pehmennyt. No, tässä lähdettiin vanha navetta purkamaan huhtikuun viimeisellä viikolla. Tarkoitus oli laajentaa ja muuttaa parsinavetta myöskin pihattonavetaksi. Eli lypseminen tapahtuu robotin avulla ja lehmät kulkevat vapaasti navetan puolella. Ja se on oikeastaan nykyinen suosituskin, että navettaa valitaan LED-valot. Ne on turvalliset, kuumene samalla tavalla, huoltovapaita, pitkäikäisiä, edullisia käyttää myöskin ja antavat erittäin hyvän valon. Vanha navetta oli ja kulutus oli semmoinen 1,5–2 kilowattia, mitä siinä oli, niin nyt tässä on 1,2 kilowattia tuplaten isommassa navetassa. Tässä meilläkin 35% saatiin hyväksytystä kustannuksista pelkkää tukea. Ja se tietysti edellyttää että on päätoiminen maanviljelijä ja sitten laskelmat on osoittanut, että on kannattava investointi. Ja nämä LED-valot on yksi niitä, mitkä tässä on mukana sitten olivat siinä laskelmassa. Maa- ja metsätalousministeriön mukaan niin tällä hetkellä navetoissa pitäisi olla vähimmäisluksimäärä 200. Ja sitten myöskin se vuorokausirytmi. Eli lehmä tarvitsee sen, että sillä on 16 tuntia päivänvaloa ja 8 tuntia sillä on lepoa. Ja tällä saadaan tuottavuutta lisää myöskin. Ja on tärkeää, että se valaistus on riittävä, koska se vaikuttaa siihen lehmäpireystilaan ja myöskin sitä kautta maidon tuotantoon. Tämäkin on tutkittu asia. Meillä jatkuu vielä tuolla, kun sitten nuorkarjapuoli vielä tehdään erikseen siihen. Sen verran meillä jatkuu noin kuukauden työt tässä vielä. Ja sitten jonkin verran ohjausta tehdään vielä, että automatisoidaan tämä valaistuksen kierto. Tulee automaattisesti vaihtuneen yö- ja päivärytmi tässä kellojen taakse laitetaan. Tarvittaessa saa sitten ohittaa myöskin kytkimellä, eli tätä aika tarkkaan suunnitelmaa.